Uusi halogeeniton AXQ Easy 16-34 milliin on maailman uutuus. Innovaatio, jonka ansiosta voit kertaheitolla lopettaa noitumasta kaikkea, mikä sähkökaapeleissa on ollut työlästä. Mikä näissä uusissa, helposti työstettävissä ja halogeenittomissa sähkökaapeleissa on sitten niin erikoista? Annahan kun kerron. Se selviää ihan muutamassa minuutissa. Muutama uutuuksista löytyy vaipan alta. Valkoinen kerros on merkkinä, ettet leikkaa liian syvältä, kun kuorit. Valkoinen väri paljastaa, kun olet päässyt riittävän syvälle. Sillä tavoin pienenee johtimen vaurioitumisen riski. Sitten taiveeurat helpottavat vaipan poistoa. Sähkökaapelien kuoriminen on samalla tullut helpommaksi ja nopeammaksi. Sinun tarvitsee vain kohdistaa, taittaa ja vetää. Aloita leikkaamalla sähkökaapelin ympäri, kunnes valkoinen kerros näkyy. Ota sitten kunnon ote sähkökaapelista ja taita. Tämä menetelmä on paitsi nopea, myös itsensä loukkaamisen riski pienenee huomattavasti. Sitten tarvitsee vain poistaa kaapelin vaippa. Sisäpuoliset taiveurat helpottavat vaipan poistoa, sillä kitka on pienempi. Helposti kuorittava. Kohdista, taita, vedä. Sisäpuoliset taiveurat ja valkoinen sisäkerros helpottavat työtä ja tekevät sen turvalliseksi. Urilla on iskuja vaimentava vaikutus. Talkittomuuden ansiosta työympäristö pysyy puhtaampana. Halogeenittomuus pelastaa ihmishenkiä ja säästää rahaa. Testattu suomalaisen standardin mukaan. Nexansin kehittämä, patentti haussa.